Joo, sehän on perjantai-ilta täältä ja kello on 10:07. Me on eipä tässä oo tämä viikko työntekoa ollut ja täytyy sanoa, että on hyviä hommia, ei voi muuta sanoa. Monipuolisia ja tykkään kyllä noista kiinteistönhuoltohommista, että ei valittamista. Ja tänne ei ole ollut, kun aamukierros oli tuossa. Aamukierroksen teko oli tänne ja sitten pesin pois jo 6:00. Joka päivä lakkaa 6:00 hommat ja teette, mitä pesin pois tänne ja sitten on niin. Se on sen takia, minkä takia nyt pääsin yöllä. Nythän on lunta pikkusenhan tuo koko ajan tuommoista tihkuttaa, mutta sitten yöllä pitäis tulla lunta, niin sittenpä lähettää hommi yöllä. Niin. Jossa yön tunteina otetaan vaan puhelua, että milloin siltä soitetaan, että nyt sitä lähettää. Lähettää sitten hommi, lumihommia. Kolamiehenä nyt alussa on, niin kolahommi joutuu. Ja mikä sen parempaa, siinä ei nimittäin, niin tänne ei salilla käynyt. Minä muuten kaksi kertaa on tällä viikolla käynyt, että tuossa heilumista kyllä tullut sen verran työn puolesta jo, että ei minkään väliä, ja varsinkin nyt kun kolahommi joutuu, että siinä on niitä kohteita sen verran, että ihan varmasti sop heilua, että näin pois päälle. Ja kolaamisen sitten tekee niinku sille. Aina sille aaramiehelle ottaa semmosesta kohi, mistä aaramies ei suojaa, vetelee sinne tiede ja se vetelee aaramies sitten pois ja näin pois päälle. Se on semmonen kuvio siinä. Ja kohteita siinä on tosiaan. On vähän joka puolella. Ei salammeja. Nyt se on huomannut niinku tuossa kun on jaha, Black Murcha on siinä niin. Nyt se on huomannut niinku tuossa kun on hommissa, että mitenkä paljon ihmiset niinku roskoo. Ei sitä roskomista huomaa kun sillä kun sitä kun miettii, niin kun sitä on kiinteistönhuoltaja, niin sitähän kato, itse siivoo tuolla nyt ne pois ennen kuin ihmiset herrekeä ja lähtevät töihin, niin kaikki on siivottu liikekeskuksien eestä sun muusta ja roskat sun muut, niin kyllä se on älytöntä se roskoaminen vaan. Ja ei se nyt talvella niinkään, mutta kuulemma kesällä, niin kesällä varsin, niin aamukierrokseen saattaa mennä monta tuntia, kun sen tekee, että niin hirveetä se roskan miehä. Teikkat siinä suopahan, siinäpä sitä sop hommia tehdä ja näin nikkästi. Mutta ei siinä. Tätä se jatko. Otin tuossa pari tuli. Päiväunet vielä, että en minä nyt nuku ollenkaan, että kun se saattaa tuossa varmaan ihan milloin tahan puolen yön jälkeen. Yhden kahden. Sillä siinä paikkeilla saattaa olla, että joutuu sitten lähtemään. En minä rupea ennen nukkumaan, että hyvin jaksaisi. Näin liikkeesti. Mutta ei mulla muuta. Tämmöstä pientä päivitystä täältä ja odotellaan siinä perkolaattorikahveja. Ei mitään näihin kuin näihin tunnelmiin. Täältä.